vähän semmonen olo, että mä en oikein tiedä millaisen meikin mä haluaisin tehdä tänään, joten mä haluan tehdä jonkun tosi simppelin. Ja mä ajattelin tehdä mun version nyt tästä ihanasta silmämeikistä ja miksei myös kasvomeikistä. Mä käytän mun primerina tänään tätä Kiko Milanon, mikä sitä on? Tää on heidän Radiance Boost Serum Face Base, jota antaa tosi semmosen hehkuvan lopputuloksen. Tää on tällaista vaaleanpunaisen sävyistä ja sit siinä on tollaista helmiäisyyttä mukana. Vielä, että mä saan vähän lisähehkoa mun kasvoille, niin mä käytän tätä Maybellinin 4-in-1, mikä sitä koko nimi on? Perfector 4-in-1 Glow Makeup. Mä käytän tätä aina aika lailla primerina, mutta tätä voi käyttää myös esimerkiksi sellaisena ihan skin tint tyylisenä tuotteena myös. Sit mä vaan buffer this in. Tekeekö teidänkin kännykät välillä sitä, että toi niinku näyttö vähän vaan niinku tummuu tosi paljon, vaikka se näyttää, että kirkkaus olisi ihan niinku maksimissaan. Koska mä hädin tuskin näen itteni nyt tässä mun kännykän näytöstä ja mulla on niinku kirkkausasetus vahvimmillaan. This is so weird. Mä tein nopeasti mun kulmat ja mä preppasin myös mun luomet tällä Catricen Cover Plus Care -peiteaineella sekä kiinnitin sen irtopuuterilla. Mä otan jonkun tämmösen tosi ison häivytyssudin ja mä aion ottaa tästä ABH, eli Anastasia Beverly Hillsin Modern Renaissance -paletista tällaista todella niin kuin kylmän ruskeaa sävyä. Ja mä lähden laittaa tätä tänne mun silmän ulkokulmaan. Ja kaikki semmonen, mikä on vähän niin kuin jäänyt yli tähän sutiin ja sit kun on vähiten pigmenttiä siinä sudissa jäljellä, niin siinä mä tuon sitä todella kevyesti tän mun luomen keskiosan toiselle puolelle. Mut pääsääntöisesti mä pyrin siis pitämään sen täällä ulkokulmassa ja tuomaan sitä koko ajan tonne ulospäin. Mä otan tästä samasta luomiväripaletista tätä lämpimämmän ruskeaa sävyä. Toi on se sävy Raw Sienna. Ja mä otan vähän tarkemman häivytyssudin ja mä alan taputtelemaan tätä tällaisena viivana tänne mun silmän ulkokulmaan. Tässä saa olla aika paksu tää viiva. Sitten kun se viiva on tehty, mä otan kaiken ylimääräisen luomivärin pois tästä sudista ja sit mä todella kevyesti alan häivyttää sitä silleen, että se vaan häivyttyy, mut ei ns levity minnekään muualle. Sitten mulla on tämmönen tosi iso kulmikas. Mä melkein sanoisin, että tää on niin kuin semi-häivytyssuti, mä en oikein osaa sanoa itekään. Mut nyt mä otan tällä sudilla tällaista tosi tummanruskeaa luomiväriä. Ja koska tää on kulmikas, niin mä alan tätä todella kevyesti painelee tänne mun silmän ulkokulmaan. Ja mä pyrin pitää tän viivan astetta pienempänä kuin sen äskeisen. Mä otan sen äskeisen saman häivytyssudin, jota mä käytin. Ja mä alan todella kevyesti häivyttää tota. Ja mä yritän olla todellakin levittämättä tätä yhtään enempää. Nyt kun toi kaikista tummin luomiväri on siinä paikoillaan, niin mä katon tarpeen mukaan, että tarviiko tätä tokaa luomivärisävyä vähän enemmän. Mun mielestä sitä tällä hetkellä tarvii. Niin mä otan sitä ihan vähän enemmän ja mä lähden taputtelemaan sitä sen tumman luomivärin päälle. Ihan vaan, että se erottuu sieltä paremmin, koska nyt musta tuntuu, että toi tosi tumman ruskea peitti sen kaiken. Mä haluan saada tässä semmosen kivan ombre-efektin, eli että se värit menee niin kuin nätisti koko ajan vähän tummempaan, mitä lähemmäs mennään ripsirajaan. Mä otin puhtaan häivytyssudin ja mä alan ihan kevyesti ottaa vielä näitä reunoja, ettei sinne jää mitään rajuja rajoja. Tässä välissä mä otan vähän matta nuden luomiväriä tämmöiseen tasaiseen sutiin ja mä lähden laittaa tätä tänne mun silmän sisäkulmaan ja mä tuon sitä aika paljon tänne keskiluomelle päin. Saman puhtaan häivytyssudin kanssa mä vielä otan ton mattanuden alueen reunat, ihan vaan että ne ei jätä semmoista rajua rajaa siihen. Mä teen tällä Essensen Liquid Ink nestemäisellä rajauksella nyt mun winged eyelinerin, eli mä teen tästä silleen semi-näyttävän. Ja mä tuon tän rajauksen ihan tänne sisäkulmaan saakka. Ja sit totta kai mä vähän putsaan sitä reunaa topsipuikon kanssa. Nyt noin nestemäiset rajaukset on saanut hetken kuivahtaa. Ja mä otan tällaisella sudilla tota tosi tumman ruskea, jota mä oon jo käyttänyt. Ja mä lähden todella varovaisesti taputtelemaan tätä sen päälle, että mä saan siitä vielä astetta smokimaisemman. Tämä näyttää siltä siinä inspokuvassa, että täällä ihan ulkokulmassa olisi vielä todella todella tumman ruskeaa, mutta musta tuntuu, että mä aion käyttää siihen ihan suoraan vaan mustaa luomiväriä. Ja mä alan taputtelemaan tätä vielä vähän enemmän. Se kans näyttää siltä, että toi silmän sisäkulma on tosi vahvasti niin kuin vielä vaaleampi kuin mitä mulla on. Ja mä otan melkein tällaista täysin valkoista luomiväriä
ihan tänne silmän sisäkulmaan. Ennen kuin mä laitan ripsaria, mä laitan vielä tummanruskeaa kajaalia tänne mun ylävesirajaan. Mä aion tänään skipata voidemaisen bronzerin, mut mä aion laittaa tätä Rare Beautyn nestemäistä poskipunan sävyssä Joy. Jos sulla tulee joskus jotain tällaista ripsaria esimerkiksi luomelle, niin kannattaa antaa sen eka kuivahtaa ja sit ottaa tän tyylisen, mikä tää on suomeksi, mutta spooli, mä sanon aina, ja sitten sen kanssa rapsuttaa se ripsari pois. Ja se ei myöskään ota sitä olemassa olevaa luomiväriä ollenkaan pois. Nyt mä aion laittaa tätä Fit Min peiteainetta kaikkiin mun normaaleihin peiteainekohtiin. Mä sekoitin eka kertaa näitä kahta meikkivuodetta keskenään ja täytyy sanoa, että tästä lopputuloksesta tuli upea. Mä laitan tätä Kiko Milanon highlighter-stickiä tähän mun silmien alle sekä poskien korkeimpiin kohtiin. Mä käytän tätä Laura Mercierin irtopuuteria ja mä kiinnitän tällä nyt kokonaan mun kasvot. Mä otan tätä Hourglassin aurinkopuuteria ja mä laitan tätä todella kevyesti näihin mun normaaleihin aurinkopuuterikohtiin. Sitten mä laitan tätä Hourglassin poskipunaa. Mä tuon sitä sekä ihan tähän niin kuin mun poskipäiden pyöreimpään kohtaan, miksi ikinä tätä alueet sanotaan, mulla on aina sanat hukassa. Ja sitten mä kans tuon sitä vähän enemmän tonne ohimolle päin. Highlighterina mä käytän tätä MACin Soft and Gentle highlighteria. Ja mä tiedän, että tossa inspokuvassa tää silmien alusalue on todella vaalea, mutta mä en oo henkilökohtaisesti sellaisen tyylin fani. Niin mä jätän se tällaiseksi semi-luonnollisen näköiseksi. Mä laitan vielä ihan vähän tätä Lumenen numero 2 poskipunaa vielä mun poskille, että mä saan lisää pinkkeyttä siihen. Mä otan vielä tällaista tosi kirkasta matta valkoista luomiväriä ja mä laitan sitä tänne ihan silmän sisäkulmaan. Ja tässä olisi nyt mun versio tosta inspokuvan meikistä.